Se auttamisen halu, mikä ainakin oli silloin alkuvuosina, kun me olin mukaan. Me käytiin esimerkiksi yllättämässä yksi poika, kenen isä on kuollut. Hän on niin kuin autofani, se poika, ja hän ei ollut päässyt enää isänsä kanssa asioista niin kuin keskustelemaan. Niin me tiedätkö, mentiin sinne, olisiko me ollut 20 Teslaa, otettiin poika mukaan ja mentiin sitten Rajamäen torille, tiedätkö, autojen kanssa sinne. Ja hän näki sen valoshown, hän näki Teslan kiihtyvyyttä vähäsen ja hän pääsi niin kuin samanhenkisten autoihmisten kanssa juttelemaan. Niin minä ehkä nostaisin nämä tämmöiset hetket sieltä kuitenkin kaiken yli, että Tämän päivän Autokanikka-podcastissa meillä on vieraana sähköisen liikenteen pioneeri ja sähköautoyhteisön kantavia voimia Kirsi Immonen. Oikein lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia ja kiitos tästä mahdollisuudesta, että sain tulla tänne. Ilo on meidän puolellamme. Ihan alkuun niin pitää tietysti kysyä, että mistä aikanaan sun kiinnostus sähköautoja kohtaan syntyi? No, tämä on ihan hyvä kysymys. Siis mehän on aina tykännyt niin kuin autoista. Ehkä se juuret vie kotiin. Isä tykkäsi autoista ja hän ropasi niitä kyllä siellä sitten ja tuli sivusta seurattua, mutta juuret vie Hollantiin, Amsterdamiin ja siellä sitten eräänä syksynä 2016 niin hyppäsin Tesla-taksin kyytiin lentokentällä ja sitten mulla vieläkin menee iho kananlihalle, kun mä muistan sen, että kun se taksikuski meni niin suveriinisti siellä liikenteessä, mutta mikä auto kulkee näin hiljaa ja tiedätkö niin kuin äänettömästi just ja vauhtia riittää kuitenkin ja se oli siinä. Aika makeata ja itse asiassa mä muistan niiltä vuosilta, niin Amsterdamhan niin kuin kaupunkina just oli ensimmäisiä, jotka ison niin kuin tämmöisen hankinnan just teki Tesloja niin, että just taksit käytännössä hyvin nopealla aikataululla olikin sitten Tesloja valtaosa. Että kyllä. Se on hyvä esimerkki siitä, miten tuommoisellakin peliliikkeellä saadaan isoja muutoksia aikaiseksi. Kyllä ja kyllä se mulla oli semmoinen niin kuin selkeä tekijä, että mä varasin heti kun hotellille pääsin niin koeajon Teslalle ja sen jälkeen sitten kävin koeajolla ja siitä sitten pyysin pidempää koeajoa ja siinähän se sitten oli. No niin. Ja onko se nimenomaan niin, että se on just Tesla-merkkinen, joka kiehtoo, vai onko se myöskin yleisesti niin kuin sähköautot ja onko ne perinteiset polttomoottoriautot täysin niin kuin sitten tippunut pois sitä mielenkiinnon kohteesta? No ei oikeastaan, että Tesla vaan sattui olemaan nyt se auto, millä aikanaan lähti niin kuin liikenteeseen, mutta mun mielestä ylipäätään se, että sähköinen liikenne niin kuin kasvaa ja merkkivalikoima kasvaa, niin mistä sitä koskaan tietää, mitä sitä eteensä tulee, mutta tällä hetkellä on tyytyväinen käyttäjä, että tosi kiva kuulla. Ja tietysti niin kuin merkkinä Tesla on sellainen niin hurja edelläkävijä omalla sarallaan ja kenties sitä myöden ja varmasti myöskin sen niin kuin oman omistajansa kautta on semmoinen, joka herättää tunteita niin puolesta kuin vastaan. On se sitten mediassa ja keskustelufoorumeissa, mutta varmasti myöskin ihan niin kuin auton omistajana kaikkia niin kuin euforiasta epätoivoon. Ootko sä käynyt nämä kaikki tunneskaalat myöskin vuosien varrella läpi? Kyllä, mie oon käynyt ja sitten myös sen kautta, mitä kokemuksia niin kuin esimerkiksi meidän Tesla-klubilaisilta tulee sitten, niin olen kyllä saanut olla siellä niin syvässä kuin hyvässäkin päädyssä sen myötä, mutta kyllä. Toisaalta se on rikkauskin, että pääsee vähän laidasta laitaan katsoa näitä asioita. Niin. Nimenomaan, ja se ei ole vaniljamakusta, vaan nimenomaan siellä on niin kuin tunteita, kuten sanottu, ne herättää puolesta ja vastaan. Kyllä, se on vähän semmoinen softis, missä on vanilja ja suklaata. Joo, kyllä. No sä kerroit siitä sun ensimmäisestä, niin kuin, että vuonna 2016 sitten hankit sen sähköauton, niin voi myöskin kuvitella, että sen jälkeen on sähköllä ajettu, mutta kuinka monta sähköautoa sulla on sitten siitä ajasta ehtinyt olla? Yhteensä Tesloja on nyt ollut 5 ja sitten yksi Volkswagenin e-Golf. Ja e-Golfihan oli meille niin kuin silloin aikana se toinen kauppakassi niin kuin Teslan rinnalla ja oli erittäin niin kuin kiva ajella, mutta toimintasäde ei riittänyt siinä ja sitä kautta tuli vaihdettua perheen toinenkin auto sitten Tesla. Aivan joo, ja se on myös ehkä merkki siitä, että kuinka nopeasti ja nopeassa ajassa se kaikki teknologia ja toimintamatka nyt ehkä tämmöisen käytännöllisimpänä on oikeasti kehittynyt, että alle 10 vuodessa ollaan niin kuin moninkertaistettu niitä ja muutenkin totta kai hienompia tuotteita tulee jatkuvasti ulos. Kyllä. Sä tuossa mainitsit tuon Tesla Club Finlandin, niin haluatko vähän kertoa meille, että mikä se on? Mikä se on? Se on hyvä kysymys, mutta minä ehkä käyttäisin tänä päivänä sanaa niin kuin automerkkikerho tai tämmöinen niin kuin harrastajien yhteen tuova paikka käytännössä. Eli me ollaan se, joka mahdollistaa niin ajoharjoittelutapahtumia kuin leffailtoja ja sitten erilaisia yritysvierailuja. Ja kaikki nämä tehdään niin kuin talkoovoimin tai ehkä paremminkin vapaaehtoistyönä sitten, että
vähän niin kuin rakkaudesta lajiin sitten. Hienoa. Ja kuinka monta jäsentä teillä sitten on klubissa? No meillähän ei varsinaisia jäseniä ole sitten, eli me ei ole siihen niin kuin haluttu ollenkaan lähteä sitten. Eli jos sä kuulut meidän Facebook-ryhmään tai sitten meidän WhatsApp-ryhmään, niin käytännössä pääset suoraan niin kuin niistä meidän eduista nauttimaan, mitä on saatu yhteistyökumppaneiden aikaan. No niin, huikeeta. Ja taisin just käydä aamulla kurkkaamassa, että melkein 17 000 jäsentä taitaa Facebookissa olla, niin se on kyllä niin kuin hurja määrä, että siinä varmasti löytyy siis niin Teslan omistajia, mutta muutenkin sähköautoista kiinnostuneita paljon mukana. Kyllä, ja Tesla-klubihan on siitä tavalla avoin, kun se on niin kuin kaikille tavallaan, ketkä on kiinnostuneita aiheesta, jotka haluaa niin kuin apua vaikka siihen auton hankintaan tai sitten oot ollut joskus aikana vaikka Teslan omistaja ja haluat ehkä palata sinne takaisin, niin se on siinä mielessä hyvä paikka tulla sinne, että jos niitä kysymyksiä on, niin siellä autetaan. Kyllä, ja mä kävin itse asiassa teidänkin niin kuin omia nettisivujakin katsomassa klubin sivuja, niin pakko sanoa, että vaikka itse on ollut aikanaan niin kuin autovalmistajallakin hommissa, niin en muista nähneeni kenelläkään niissä autovalmistajilla niin kattavia tämmöisiä niin kuin sivustoja, missä kerrotaan sähköautoilusta, sitä tuotteesta ja mitä kaikkea. Niin kuin, että se oli tämä teidän niin kuin usein kysytyt kysymykset oli aikamoinen patteristo, niin se on oikeasti konkreettista niin kuin apua ja tukea myöskin. Kyllä. Että se on hienoa. No mikä sitten sai sut aikanaan päätymään niin kuin edistämään sähköautoilla nimenomaan tällaisen niin kuin järjestötoiminnan kautta? No, minä olen aina tykännyt järjestää tapahtumia ja silloin sitten kun oma auto saapuu niin kuin helmikuussa 2017, niin me rupesin miettimään, että hei, että sähköautoilun tiimoille ei oikeastaan tehdä vielä tällä hetkellä yhtään mitään. Ja sitten minä aika ujosti laitoin viestin teollisuusneuvos Kari Kalloselle, joka oli silloinen klubin puheenjohtaja, että saisinko me järjestää tämmöisen pienen tapahtuman Porkkala-kafeessa, että jos sinne muutama auto saataisiin niin kuin tulemaan. Ja Kari laittoi, että anna mennä vaan, että lähdetään kokeilemaan ja sillä tiellä ollaan. Siellä meitä oli ehkä 10 autoa silloin ja Karin teipattu X oli ihan hittijuttu silloin, että sitä haluttiin tulla niin kuin katsomaan, mutta se oli se ensimmäinen askel ja siitä sitten lähdettiin erinäköisiä juttuja, että he kysyivät, että lähtisinkö me tähän niin kuin mukaan tapahtumia järjestämään ja sillä tiellä ollaan. Siellä ollaan ja voi kuvitella, että niitä 10 autosta ollaan kasvettu aikamoisiinkin lukuihin ja ehditään tässä vielä keskustelun tiimillyksessä niin kuin tarkemmin tulla, mutta kerro vähän mitä kaikkea te niin kuin järjestätte sitten klubina. Se on hyvin laaja kirjo. Me just mietin, että mitenhän minä sen niin kuin tiivistäisin, mutta tapahtumat on varmasti yksi tärkeä osa. Eli tuodaan samanhenkisiä ihmisiä niin kuin yhteen tai sitten jos aihe kiinnostaa sinua, niin olet tervetullut meidän tapahtumiin. Ja sitten meillä on ajoharjoittelutapahtumia radoilla, eli turvallinen ajoharjoittelu siellä niin kuin ajo-opettajien kanssa. Ja minun mielestä se on erittäin tärkeäkin topikki, että sähköauto on kuitenkin autona niin erilainen kuin esimerkiksi polttomoottoriauto, niin siihen opit tuntee sitä siellä niin kuin turvallisissa olosuhteissa, että vahinkoa ei yleensä pääse tapahtumaan ainakaan samalla tavalla. No toi on tärkeää. Tietysti vaikka sähköautot samalla on niin kuin niitä modernimpia autoja, mitä markkinoille tulee ja sitä kautta sillä on paljon kuljettavaa ja avustavia järjestelmiä, turvallisuusjärjestelmiä, mutta se on tietysti ihan niin kuin fakta, että autossa tuppaa aika paljon painoa ja sitten ne on myöskin tehokkaita. Ja tässä kohtaa varmasti ihan fysiikankin lait tulee sitten jossain kohtaa vastaan, että kova kiihdytys ja paljon painoa, niin jos on varomaton eikä oikein tunne omaa autoa, niin siinä voikin käydä huonosti. Niin nämä on erittäin niin kuin arvokkaita ja tärkeitä asioita, mitä te järjestätte tätä kautta. On. No mitäs muita kuin näitä ajoharjoittelupäiviä? No sitten meillä on yritysvierailuja, kuten ollaan autoklinikallakin aikanaan käyty vierailulla ja sitten erilaisia vakuutusyhtiöitä, rengasvalmistajia. Oikeastaan kaikki liikkuu jollain tavalla niin kuin sitten tämän sähköisen liikenteen niin kuin ympärillä. Oikein hyvä ja hienoa. Ja hei, yksi tosi makea tapahtuma, mitä monta kertaa olette järjestänyt ja ymmärtääkseni tässä vielä syksyn mittaan on tulossa myös on valoshow, eikö vaan? Kyllä. Nyt meillä ei ole niin kuin tässä näyttää sitä, se pitäisi varmaan niin kuin näkeä ja kokea, mutta voitko sitä sanoa vähän kuvailla, että minkälainen se valoshow oikein on? No se on ominaisuus, joka on jokaisessa tai lähes jokaisessa Teslassa ihan vanhemmissa niin kuin S- ja X-malleissahan sitä ei valitettavasti vielä niin kuin ole, mutta se mahdollistaa sen, että me voidaan luoda valoshow. Mitenhän me tämän selittäisi? No mutta valoshow kuitenkin, joka laitetaan niin kuin USB-tikulle ja tikku laitetaan autoon kiinni ja sitten se ajastetaan alkamaan niin kuin samaan aikaan. Eli tämä mahdollistaa vaikka 10 tai 1000 auton niin kuin samanaikaisen valoshown esittämisen. Olisiko se tässä? Joo, ja tekeekö ne silloin kaikki niin kuin identtiset liikkeet? Voitko sä jopa niin kuin, varmaan ohjelmoida ja koodata ne tikut niin, että siitä alkaisi niin kuin muodostua erilaisiin, mitä näkee jopa niin kuin droneilla tehdään niin kuin taivaalla erilaisia muodostelmia näin. Niin.
kuinka pitkälle toi on niin kuin jo viety? No se on viety tosi pitkälle, eli se erilaisia muuveja mahdollistaa. Just se, että onko etu- vai takavalot tietyissä autossa samaan aikaan päällä, niin saadaan niin kuin kuvioita myös sitä myöten aikaiseksi. Että Vermossa viime syksynähän meillä oli tosi makea semmoinen aalto, joka menee niin kuin tavallaan siitä autorivistöjen läpi ja se on tosi hienon näköinen ylhäältä päin katsottuna. Makeata. Varmaan löytyy YouTubesta, eikö vaan, tai mä tiedän, olen sen siellä nähnyt, niin löytyy. Ja montako autoa silloin oli paikalla? 687. Okei. Ja sitten ymmärtääkseni kuitenkaan se ei ole enää maailmanennätys, vaan joku on vielä pistänyt paremmaksi tässä välissä, eikö vaan? Kyllä, eli Korea teki ennätyksen, olisikohan siitä nyt 3 kuukautta, nyt mä en ihan tarkkaan muista, mutta 996 autoa. Okei. Mutta nyt on määrä laittaa lokakuussa vielä paremmaksi, eikö niin? Kyllä, kyllä. Eli ainakin sen yli on tarkoitus mennä, mutta meillä on aika kunnianhimoinen tavoite 2500 Teslaa. Että. Niin, että nyt niin luukurkkuun sitten muille kertalaakista. No, minä näkisin ehkä tämän enemmän semmoisen yhteisöllisen niin kuin tempauksena tavalla tehdä jotain uniikkia ja ei me tämän jälkeen enää tavoitella ennätyksiä. Että tässä se on, että tehdään kerralla isosti ja kunnolla ja se on aika hurja, mutta silloin saa olla jo tilaa vähän mihin niin kuin, ja järjestelyä, nimenomaan koordinointia, että kaikki saadaan Kyllä. oikeille paikoille. Niin tulee varmasti hieno tapahtuma. No näin uskotaan. Kyllä. No sä kerrot hieman tuosta teidän ensimmäisestä tapahtumasta ja tästä valoshowsta, mutta onko vielä jotain tämmöisiä tiettyjä juttuja, mikä on ollut teillä niin kuin ihan tämmöinen ikimuistoisin muisto näistä tapahtumista ja miiteistä? No mä en tiedä, onko se niinkään tapahtuma, vaan se on ehkä niin kuin Tesla-klubilaiset käytännössä. Eli se auttamisen halu, mikä ainakin oli silloin alkuvuosina, kun me olin mukana, niin tiedätkö, me käytiin esimerkiksi yllättämässä yksi poika, kenen isä on kuollut. Me mentiin, hän on niin kuin autofani, se poika, ja hän ei ollut päässyt enää isänsä kanssa asioista niin kuin keskustelemaan, niin me tiedätkö, mentiin sinne, olisiko meillä ollut 20 Teslaa, otettiin poika mukaan ja mentiin sitten Rajamäen torille, tiedätkö, autojen kanssa sinne ja hän näki sen valoshown, hän näki Teslan kiihtyvyyttä vähäsen ja hän pääsi niin kuin samanhenkisten autoihmisten kanssa juttelemaan, niin minä ehkä nostasin nämä tämmöiset hetket sieltä kuitenkin kaiken yli, että me ollaan tehty paljon semmoista pientä. Kyllä. Ja toinen on sitten nämä pikkuteslat, mitä me on niin kuin lahjoitettu ympäri Suomea niin kuin sairaaloiden lastenosastoille sekä lastensairaaloihin, niin niitä on jo 40 niin kuin mennyt. Ja se ilo, mikä niistä autoista tulee, tiedätkö, kun siellä lähdet vaikka hoitotoimenpiteeseen, niin se lapsi unohtaa sen, että hän on sairaalassa, kun hän painaa, tiedätkö, tallan pohjaan sillä pikkuteslalla. Ja sitten hän yhtäkkiä onkin siellä niin kuin toimenpidehuoneessa, niin minusta nämä on ehkä niitä parhaita ja sitten ne ystävyydet, mitä sieltä on syntynyt lähes 8 vuoden aikana. No niin, ymmärrän todella hyvin. Ne on erittäin hienoja niin kuin asioita ja just niitä, mitkä välttämättä ei saakaan niin kuin sitä ansaitsemaan sitten näkyvyyttä, eikä se ehkä ole se juttukaan, vaan nimenomaan, että tekee ikimuistoisia niin kuin elämyksiä ja erittäin hienoa kuulla siitä. No mitä sitten seuraavaksi teillä on suunnitteilla? Pystytkö sä raottaa sitten tulevaa? No varmasti aika sama. Meillä on perinteitä syntynyt tässä vuosien aikana, eli kyllä nämä päätapahtumat pyörii näissä niin kuin kautta jääratapäivissä sitten ja koska koko ajan lisääntyy Teslan omistajien tai sähköautojen niin kuin määrä, niin meillä on koko ajan kuitenkin valtava tarve sillä puolella, niin ne on vakiinnuttanut paikkansa ja leffaillat vuosittain ja yritysvierailut toki siinä rinnalla ja mitä kaikkea pientä kivaa me aina keksitään. Mä oon aika semmoinen, sanotaanko näin, että jos Tesla kiihtyy nopeasti, niin miekin innostuu aika nopeasti, että jos joku kysyy, että hei, tulisitteko tänne, niin miehän on heti räpyllä pystyssä, että mennään vaan. Sopit hyvin siihen niin kuin auton ratitaksi ja samalla ajatuksella. Jääkö nämä leffailut on semmoisia, ne on vähän niin kuin drive-in tyyppisiä, että niin kuin jenkkileffoista näkee, niin kuin, että niin. Kyllä. Hienoa kuulostaa. Sä oot tietysti myöskin, sut tunnetaan ainakin somessa, voisi melkein sanoa tämmöinen kävelevänä Tesla-tietosanakirjana, että hyvin aktiivisesti ja auttavaisesti oot aina ihmisiä auttamassa ja kommentoimassa ja avaamassa keskusteluja, niin mistä sulla kaikki tämä tieto tulee? Onko sulla joku suora yhteys Elon Muskiin vai mitä kautta sä saat?
tätä Oi tietämystä? Että, niinhän se moni ajattelee, että minulla on suora kuuma linja, vähän niin kuin joulupukin kuuma linja sinne, niin. Mutta ei minulla sitä ole, että ihan itse hankittuu tietotaitoa ja tokihan me niin kuin klubina tehdään yhteistyötä Teslan kanssa tavallaan. Meillä on yhdistäviä tekijöitä niin kuin automerkkiä sillä tavalla, mutta kyllä se niin kuin tulee sen kaiken kokemusten kautta, mitä itse näkee palstoilla ja myös se, mitä oman kokemuksen kautta pystyy antaa muille sitten. No niin. Ja näistä tuotteista ehkä vielä niin se tuorein ja tällä hetkellä puhutaan on tietysti Cybertruck, joka tässä kesälläkin Suomessa kävi ja varmaan voin kuvitella, että säkin siihen kävit vähän niin kuin tutustumassa. Mutta mikä osaatko siitä sanoa, ainakin median tietojen perusteella, niin välttämättä sitten kuitenkaan meille Eurooppaan ei ole sittenkään tulossa, että No minä en ole siihen sen enempää oikeastaan niin kuin perehtynyt, mutta kyydissä on käynyt istumassa ja siellä lavalla seisomassa meidän hallituksen kanssa, että olihan se aika makea kokemus ja varmaan sille tietty käyttäjäryhmä olisi ja toivoisin kyllä, että sen tuonne liikenteen saisi yhtä lailla kuin Fordin F-150 vaikka, niin kyllä se sinne mahtuisi, mutta katsotaan miten käy, että niitähän on muutamia Euroopassa jo rekisteröitynä. No niin, että sieltä niitä alkaa sitten hiljalleen. Kyllä ne sieltä ehkä hiipii. Joo. No osaat sanoa, mitäs kaikkea sitten Teslalta on tulossa tässä niin kuin tulevaisuudessa. Ne on aika silleen niin kuin, ne pitää niitä vähän silleen verhojen takana ja yhtäkkiä pamahtaa, että tässä on tämä uusi ja se myynti alkaa huomenna tyyppisesti. No samanlaisten verhojen takana miekin sillä tavalla on, että se tieto tavoittaa minut siinä vaiheessa, kun oikeasti on jotain kerrottavaa, että ei minullakaan ole oikotietä onneen, että minä saisin jotain tiisereitä etukäteen, että minä tiedotaan sitten siinä vaiheessa, kun on jotain kerrottavaa. No näin voi kuvitella, kyllä. Mutta hei, Teslojen lisäksi myös teet muita asioita nimenomaan sähköautoilijoiden hyödyksi ja varmaan kenties näkyvimpiä on latauskartta.fi. Niin haluatko kertoa, että minkälaista palvelusta siinä on kyse? Eli se on ihan tämmöinen vapaaehtoistyönä niin kuin suunniteltu palvelu, joka aikanaan alkoi ihan siitä tarpeesta, koska latauspaikkoja oli niin vähän Suomessa ja haluttiin niin kuin kertoa, että missä on niin kuin latauspaikkoja, että liikkuminen olisi niin kuin sujuvaa ja tämmöistä, mutta sehän on vuosien aikana kasvanut siihen, että se on yksi suosituimmista paikoista, mistä löytyy sitten niin kuin latauspaikat niin kuin Type 2, eli 11 kilowatin latauksesta sinne suurteholatauksiin. Että. Ja onko niitä sitä ylläpidetään sitten ihan niin kuin vapaaehtoisvoimin myöskin vai? Kyllä. Eli nyt kun niitä alkaa löytyä aika paljon, niin siinä on aikamoinen savotto siinäkin sitten. Siinä on, mutta onneksi sähköautoilijat on myös aika aktiivisia, mutta myös niin kuin palvelun tarjoajat, eli he tarjoavat meille sitä informaatiota sieltä tarvittaessa. Eli kun tulee uusi kohde, niin he ilmoittaa siitä meille, hei voisitteko julkaista tämän sinne ja yhtä lailla niin kuin sähköautoilijat pitää huolen siitä, että siellä on data kohdallaan. Niin. No niin. Hyvä. No hei, autoilijassahan myöskin valitettavasti silloin tällöin sattuu pieniä kommelluksia ja tällaisia, niin onko sulla jaettavana joku tarina siitä, että mitä joskus on päässyt sulle auton kanssa sattumaan vuosien mittaan? No tuulilasithan on varmasti semmoinen yleisin, mikä on meille kaikille yhdistävä tekijä sitten, mutta tässä parisen kuukautta sitten Ruotsissa niin lainasin omaa autoa sitten ja siinä sitten ei ihan kauhean mukavasti käynyt ja autossa on noin 25 000 euron korjaus edessä, mutta auto on hyvissä käsissä siellä teillä ja noin kuukauden päästä pitäisi saada takaisin, mutta tästä ehkä niin kuin haluaisin kaikille sanoa sen, että miettikää kahdesti ennen kuin lainatte auton toiselle ihmiselle. Ehdottomasti joo, siinä voi käydä sitten huonosti ja toivottavasti ei sen pahemmin käynyt kuin, että peltiä meni ruttuun. Peltiä meni ruttuun ja ehkä vähän sitten joutuu itsensä kanssa keskustelemaan, että miten näin kävi, mutta se on elämää. No niin, mutta hyvä kuulla, että auto on hyvissä hoteissa meillä autoklinikalla, niin toivottavasti saadaan he taas ihan uutta eheämmäksi. No hei, vielä loppuun semmoinen kysymys, että sitten kun istut auton ratin takana ja nautit matkasta, niin mitä musiikkia sulla siellä soi? No yleensä Spotifysta pistän semmoisen suosituimmat listan, eli me on aika kaikkiruokainen sen musiikin suhteen sitten niin vähän fiiliksen mukaan. No niin, ja tästä kun tämän jälkeen palaat taas tuonne aamuruuhkaan Helsingin keskustassa, niin toivottavasti jotain hyvää rauhoittavaa sitten löytyy sieltä, niin matka taittuu ruuhkasta huolimatta. Tai laittaa Alan Volkeri, siitä on mulla viimeisimmät muistot Weekend-festivaalilta, niin mä veikkaan, että mä laitan sieltä tietyn biisin soimaan. Kuulostaa tosi hyvältä. Kiitos paljon Kirsi, että pääsit meidän vieraksi. Kiitoksia kutsusta. Kiitos.